Edustetaan tekniikan porukoita kumpikin ja nämä kuntayhtiöt on nyt tullut ollakseen ja siellä hoidetaan infran huoltoa ja rakentamista ja kaikkea muuta. Ja RIA kun toimii tuolla yksityisaloilla näissä asioissa, niin minkälainen kumppani nämä on nämä tämmöiset kunnalliset rakenteet? Oliko kunnalliset liikelaitokset vai nyt nämä perustetut yhtiöt, niin näetkö niillä mitään eroa keskenään toimijoina? No sanotaan, että mä en ole varmaan niin kuin paras mahdollinen asiantuntija ehkä miettimään tätä tai kertomaan tästä näiden yhtiöiden toiminnasta, ehkä vertaamaan mitä se on aikaisemmin ollut, mutta tietysti muutamien yhtiöiden kohdalla mun täytyy sanoa, jossa tämmöinen niin sanottu yksityistäminen on käynyt, niin ne ovat tuoneet minusta hirveän paljon uutta drivea, uutta osaamista, tiettyä tehokkuutta, myös kilpailukykyä. Eli oikeastaan vähän eri lailla, mitä silloin kun näitä yhtiöittämisiä alettiin tekemään, niin epäilys oli vähän toisen suuntainen. Että kuinka hyvin ne sitten loppujen lopuksi pärjäävät näillä markkinoilla. Mun täytyy sanoa, että henkilökohtainen mielipide on sellainen, että ovat pärjänneet erittäin hyvin. Voiko se olla sitä, että se markkinaehtoisuus on pakottanut ne organisaatiot muuttumaan vai näetkö, että siinä on sitten, että osakeyhtiömallissa toiminta on väljempää kuin tämmöisessä peruskuntarakenteissa? Mä luulen, että sekä että. Kumpikin on varmaan ollut semmoinen, joka on sysännyt liikkeelle. Ja sitten toinen, mikä mä sanon vielä sillä tapaa, että tämmöinen tietty toiminnan vapaus on mahdollistanut. Ja mä tiedän sitten tapauksia, jossa vielä siinä on tullut uusia kasvoja, uusia miehiä. Ja nimenomaan ne ovat aika pitkälti tulleet täältä vapaalta markkinoilta. Tällaiset kaverit ovat tuoneet uudet ajatukset ja mallit siihen kunnan perinteiseen, kaupungin perinteiseen toimintaan ja minusta ne ovat toimineet erittäin hyvin. Joo. Nyt sitten tässä viimeaikaisessa keskustelussa keväästä lähtien, niin Länsimetrohan on ollut aika voimakkaassa keskustelussa tiettyjen ongelmatiikkojen kanssa ja siinä nyt sitten on tuotu esille myös asiakirjajulkisuutta ja kaikkea, kun hankkeet tuntuu viivästyvän ja hintalappu tulee aika paljon suuremmaksi, niin tämän tyyppisiä ilmiöitähän nyt sitten jonkun verran on ollut tässä, että verovaroin tuotetaan, toiminta tapahtuu kuitenkin osakeyhtiölain puitteissa, eli ihan laillisesti, mutta kuitenkin veronmaksajaa rupeaa jo pikkuhiljaa kiinnostamaan, että pitäisi saada tietoa, että miksi nämä näin menee, niin miltä se niin kuin tuntuu ajatuksena? No, sanotaan, että kyllähän veronmaksaja ilman muuta kiinnostaa. Mä en lähtisi nyt esimerkiksi tähän Länsimetro-hankkeeseen ottamaan minkäännäköistä kantaa, koska siellä mulla on itselläkin ja varmaan aika monilla muillakin selvitysvaihe tässä menossa, että on aika pitkälti Rakennuslehden varassa tyyliin, mitä asiasta on kertonut. Siinä on monta osapuolta ja paljon on varmaan tehty myös jo virheitäkin, koska tällaiseen tilanteeseen ollaan ajauduttu. Mutta on sitten taas toimiviakin malleja, että mä heitän vastaavan heti tämä Tampereen iso tunnelihanke siellä, jossa taas on tilanne aivan toinen, että siellä ollaan budjetissa aikataulussa menty ja tietysti urakkamuoto on myös sellainen, joka ratkaisee siinä, että se on toimiva kokonaisuus. Joo, Tampere on kokonaisurakka ja kyllä. Länsimetro on pilkottu pieniin osiin. Ja siinä on tämmöinen allianssiperiaate on tässä Tampereen jutussa, jossa voisiko sanoa kaikki voittavat tai kaikki myös häviävät. Et siinä on tämä ero. Eli siellä tulee koko ajan tavallaan kredittiä kertyy, kun hanke etenee. Ja jokainen on kiinnostunut vähän hoitamaan oman osuutensa parhaalla mahdollisella tavalla. Joo. Tämähän nyt on johtanut osittain siihen, että kun puhutaan sote- ja maakuntauudistuksesta, ja siellä tulee varmasti yhtiörakenteita paljon, niin nyt alivaltiosihteeri Pöystihän on ottanut asian esille, että kyllä julkisrahoitteisiin julkisiin palveluihin, jos ne tehdään yhtiörakenteisiin, niin pitäisi tämmöistä ruotsalaista ajattelua, että asiakirjajulkisuutta ja muuta tulla enemmän, niin siihen tämä on kuitenkin joka tapauksessa varmasti vaikuttanut. Se on varmaan vaikuttanut ja mä uskon, että sillä tiellä on ihan oikein. Kyllä rakentamiseen tarvitaan enemmän uusia malleja ja läpinäkyvyyttä. Ja sitten toinen tietysti, joka vaikuttaa hirveän paljon, on se, että meillä on tulevaisuudessa Suomea rakennetaan tosi paljon.
Eli tässä on valtavat markkinat kyseessä. Pelkästään asuntotuotanto, jos otetaan tähän asuntotuotanto hyvänä mallina, joka koskee kaikkia kuntia ja kaupunkeja. Tai sanotaan ainakin 14 suurinta asumiskeskusta tällä hetkellä, niin seuraavan 20 vuoden aikana niin asuntorakentamiseen tullaan satsamaan noin 200 miljardia. Eli suurin piirtein se, mitä edellisten 20 vuoden aikana on rakennettu. Joo. Eli meillä on niin valtavat markkinat, töitä tulee olemaan kaikille. Suuret ikäpolvet ovat poistumassa markkinoilta, työmarkkinoilta. Tarvitaan nuoria, eli ala tulee imemään tosi hyvin ammattikorkeakoulutettuja rakennusmestareita, rakennusinsinöörejä, rakennusarkkitehtejä. Joo. Ja saman me näemme sitten myös kuntapuolen työmarkkinanäkymissä. Eli voisiko sanoa, että Rakennuslehden, jonka tunnen aika hyvin, kun olen itse siinä hallituksessa muun muassa, niin voi sanoa, että viimeisen 3-4 vuoden aikana niin valtava määrä kuntapuolen työpaikkoja lehti-ilmoittelussa. Se osoittaa vaan se, että suuret ikäpolvet ovat sieltä myös poistuneet ja nuoria tarvitaan. Kyllä meillä ja teillä on vielä töitä ja tehtävää. Joo, näin mä ymmärsin. Mä juttelin meidän rakennusinsinööriyhdistyksen Tuomisen kanssa asiasta ja hän sanoi, että paljon poistuu kokemusta ja uutta nuorempaa väkeä tulee sitten tilalle ja kunnalliset rakentamisen hommathan on siinä mielessä vähän monipuolisia, että siellä pääsee niin kuin monenlaisiin juttuihin mukaan ja hakee semmoista perusosaamista, että sitten kun siitä halutessaan voi lähteä monenlaisiin sitten tämmöisiin hankalampiin, mutta yksilöidympiin hankkeisiin. Kyllä. Esimerkiksi tämä, mitä mä sanoin, tämä asuntotuotanto, niin se tulee poikimaan siinä rahasummassa valtavan ison osuuden myös siihen infraan. Kaupunkirakenteeseen, kaupunkikuvaan, kaikkiin näihin niin tarvitaan jatkossa niin investointeja ja uusia alueita. Ja ehkä sääli on tietysti se, että nämä viimeaikaiset tutkimukset nyt kertoo aika karua kieltä siitä, että vain noin 14 suurinta kaupunkia tulee sitten saamaan, ovat näitä muuttovoittajia. Kasvukeskuksia. Kasvukeskuksia ja sitten niin muu Suomi sitten on hakemassa jotain uutta asemaa, uutta tulevaisuutta. En tiedä mitä se on, onko se matkailua vai mitä hyvänsä sitten, mutta joka tapauksessa niin Suomi tulee keskittymään muutamiin alueisiin. Eli semmoinen elinvoimaisuus, mitä me on ainakin niin nostettu esille, niin tässä sote- ja maakuntauudistuksessa, joka muuttaa kuntakenttää, niin jokainen seutukunta joutuu miettimään sen oman elinvoimaisuutensa lähtökohdat ja mitä sinne alueelle sitten jää niin kuin kuntatasollekin hoidettavaksi, että kuinka sitä voidaan sitten pyörittää, mitä siellä halutaan yleensä sitten tehdä. Juuri niin. Mutta tässähän on aasinsilta sitten vähän tähän järjestöelämäänkin, niin meitähän on nyt tekniikan porukoitakin aika monessa niin kuin leirissä ja monissa niin kuin sanotaanko verkostoissa kiinni, niin ehkä tämä edellyttää, että meidänkin täytyy tarkastella elämäämme jollain tavalla. Mä olen itse asiassa, ollut RIAN toimitusjohtajana nyt runsas 10 vuotta, niin mä olen oikeastaan, kun tulin tuolta yritysmaailmasta niin kuin tähän kuvioon mukaan, niin alusta saakka sanonut, että niin ainoa järkevä tapa oli lyödä hynttyyt yhteen mahdollisimman laaja-alaisesti. Ja ollut peräänkuuluttamassa aina sitä, että esimerkiksi insinöörialan järjestöt pitäisi olla yhden kattavan siiven alla tai mahdollisimman kattavan siiven alla. Niin jos puhutaan niin kuin rakentamisesta, niin näkisin aika laaja-alaisesti, että meillä on 4 puhdasta rakentamisen alan liittoa, plus sitten te muun muassa vielä sitten ehkä 5. siihen, joka edustatte niin kuin kuntapuolen rakentajia, niin kyllä kaikki pitäisi olla niin kuin puhaltaa yhteen hiileen. Yksittäisinä tekijöinä me ollaan aika pieniä vaikuttajia, mutta sitten kun meitä olisi 4 tai 5 esimerkiksi yhdessä ja muun muassa edunvalvonta olisi yhteisesti hoidettu, niin kyllähän siinä ihan eri tyylillä se ääni kuuluu. No, tämä uusi keskusjärjestöhanke periaatteessa aktivoi näitä asioita tuossa menneen vuoden aikana ja me kummatkin oltiin siinä mukana. Me ehkä enemmän selvittämässä nimenomaan tätä yhteistyöroolia KTK:na ja teillä oli varmaan niin kuin omat lähtökohdat siihen kanssa ja
Nyt näyttää siltä, että se UK-hankkeen ympäristöön jää elämään tämmöinen kahden keskusjärjestön malli hyvin voimakkaasti. Ja miten se tapahtuu ja millä aikajänteellä, niin se on niin kuin oma juttunsa, mutta onko teillä ollut jotain pohdintaa siitä, että mitä se tuo tullessaan, koska UK sinänsä oli hyvä hanke, se käynnisti vaikeita asioita ja nyt sitten vaan nähdään, että mitä sen pohjalta alkaa syntyä. No sanotaan sillä tapaa, että tämä on niin kuin minun mielipiteeni vain henkilökohtaisesti, mutta näen sen sillä tapaa oikeastaan, että kaikkien keskusjärjestöjen tulee tavalla tai toisella uudistua. Tämä UK sai aikaan sen, että aika vahva facelift ja profiilin nosto pitää tapahtua. Me tiedetään tällä hetkellä juuri se, että nuoret eivät ole oikein kiinnostuneita enää edunvalvonnasta. Se on heikkenevää kaikilla järjestöillä. Tarvitaan uutta näkemystä, uutta osaamista. Ja jos nyt UK:sta mitään hyvää voisi sanoa, niin ainakin sen voi sanoa, että se käynnisti tämmöisen uudistusprosessin. Me nähdään varmaan ihan lähitulevaisuudessa STTK:n uudistumista. Pari viikkoa takaperin SAK ilmoitti uuden jäsenhankintamallin. On mielenkiintoista nähdä, mitä se käytännössä tulee merkitsemään. Ja muun muassa Akava on ollut erittäin aktiivinen omalla sarallaan. Vaikea sanoa, mutta mä sanoisin, että kyllä tästä, jos jotain voisi arvioida, niin voisi olla, että kun mennään vuosi vielä eteenpäin, niin tuossa ensi vuoden puolella varmaan jälleen kerran nähdään ehkä jotain uutta päänavausta. Ja ainahan on sanottu, että keskusjärjestöt on liittojensa työvälineitä ja meistä liittotekijöistähän se on kiinni. Että jos me ollaan aktiivisia, me halutaan lisätä yhteistyötä tai toimintaa tai rakentaa jäsenkunnan edunvalvontaa, niin kyllä siinä vaan käy niin, että keskusjärjestöt joutuu niihin sitten taipumaan. Kyllä. Ja kyllä keskusjärjestöjä maailma tarvitsee vielä, koska kyllä keskusjärjestöllä on erittäin suuri ja merkittävä, siis ihan keskeinen rooli, kun sitten mietitään näitä työmarkkinoiden muita etuasioita. Ei puhuta pelkästään palkasta, vaan puhutaan sitten sosiaaliturvasta, kaikista siihen liittyvistä koulutuksesta, kaikista muusta. Työelämäasioista. Nehän ovat juuri keskusliittojen vahvinta osa-aluetta. Kyllä, juuri näin. Tämmöisillä ajatuksilla me kai sitten lähdetään tarkastelemaan tätä työmarkkinasyksyä. Näin pistettiin tuolla jossain. Niin... Näin, kiitoksia.